päivä. Tervetuloa jälleen Outer Worldsin pariin. Mä itse asiassa tässä välissä kävin pannuhuoneessa ja lasin mun AMD-paneelin, kun mun näytöohja huuttaa kuin viimeistä päivää. Mutta jatketaanpa siitä, mihin jäätiin. Mulla on, että älysin, että mulla on pari tuuletinta muuten veeripä. Kotelon defaultit, mutta kun mä otin yhden pois, että saan jäähyn. Say, this wouldn't happen to be your ship, would it? Because you sure walked in it like it was your ship. And if this ship is yours, well, mister, you owe Spacer's Choice a hefty fine. Afraid we gotta dock your pay. Oh, by the Lord. I'm so sorry. I had no idea we had an inspector coming. If you'd like to speak with my manager, I'd report to Constable Reyes in Edgewater. Edgewater's not too far. Just follow the road east of here, over past the cemetery. Now, if you'll excuse me, I need to inspect the crime scene before I make my report. Okei. Okay. Valhe meni läpi. Hei, mä oon ihan varma, että meillä jää yksi tyyppi löytämättä. Mutta olkoon. Ladataan aseet kummiskin. 25 ammusta. Mihin meidän pitää mennä? Tonne. Mutta hei, tää on muuten ihan hauska peli. Mä juuri avasin ihan tarkoituksesta mun AMD-paneelin, kun mun näytöohjaan piti hirveen, kun olisi puskuraktori. Nyt älyisin, että mulla on kaikki tuulettimet tällä hetkellä ulospäin. Mulla ei ole sisäilmautta ollenkaan. No niin, kuolkaa kusipäät. No niin. No niin, kuolkaa. Mä tarvin konekiväriammuksia. Okei. Okay. Niin, me voidaan resi-asukkaita murhattu siihen. Me saadaan myyntikampetta noista. Kolmehän mä niitä ammuin. Joo. Me ei saatu tohon ammuksen, mutta haulikossa meillä on aika hyvä määrä. Mhm. Meillä on meleekin. Onko pakalla vähän melee? Meillä ei ole kuin 4 asepaikkaa. Okei, blokkaa. Alright. Peli kyllä pyörii sujuvasti, mutta mun näytönohjaan kyllä vaikuttaa siltä, että se on käynnistänyt turbiinit. Pleased to make your acquaintanceship. I'd shake your hand, but I've been hauling. Name Silas. Junior in humor. Got a knack for being. Edgewater is a company town. Board owned. Renting. Okay. For work. I could really go for some. Quest tracker display. Sitten me saan quest trackeri. Journal. The basic questi. Mine questkin. Mä haluun kummiskin pitää tän aktiivis. Okei. Meillä on hautauskulujen keruurakka edessä. Hienoa. Kiva tietää että hautaaminen maksaa. No niin, nyt näytti näitä ohjankin rupeavan normalisoituma. Se oli vain joku hetkellinen. Lämpöongelma. Aika paljon sivukuesteja. Me yritetään pääkuesteihin keskittyä tässä Let's Play aikana. Ellette ehdottomasti halua nähdä sitten sivukuesteja. Salttuna Canary. Okei. Okay. Okei, okay, ei haluta varkaaksi ruveta vielä. Katsotaan tulevaisuudessa asiaa. Näin. Okei. Okay. Joo, mutta tää kyllä kopalle vähän asetusmuutoksia tuulettimien kanssa. Grease monkey Argo. Seems we've got a guest. Really now, Parvati, I do wish you'd spoken up. I do apologize. I was given no forewarning of your. Okei. Okay. I'm Reed Thompson, outpost administrator. I cannot. Yes, so it seems I allowed my excitement to run away with my wits. Been a few seasons since we've had a visitor pass through.
Only regulator we got is hooked up to the town transformer. Mr. Tobson ain't live. I beg your pardon. I am most emphatically... I can't let you have our power regulator. But... Okay. There's a power... Go down to the geothermal plant. I was not entirely sure how to tell you this. The botanical labs are not legal. Siellä on. I am the people living in the botanical labs. They're deserters. Mun pakko saa kyllä tääks mun monitorin korkeammalle. I need them back at their posts. Tää ku laatikko keksi tonne alle. My hope, speak to their leader, Adelaide. Tell her the power's about to go. And that it's time her band of deserters came back. My dad told me all about the plant. Taught me all he knew. I mean, if that's all. I hesitate to part ways with Miss Holcomb. But I cannot... You will need an administrative... Great! Well, ooh, me saatte seuralainen. Okay. Companions. Okay. Parvati. Me voi... Okay. Parvatilla on... Holy shit! Hei, mä haluun vaihtaa pistoleja sun kanssa. Kyllä, kiitos. Inventory 221 ehdottomasti. Back. Miks mä ärsyttää? Oi, me voin tässäkin näitä pistää kappaleiksi. Juu. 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 Thanks. Me tarvitaan selvästi ammuksia. We better clear out of Mr. Thompson's office before we talk. Aika nätti tyttö. Okei, me saatiin tehdä tähtäin. Hetkinen, mitä siinä? Can't do it. That's not possible. Hey, mister, can we talk? Sorry. Okei, sä haluat puhua. Sorry. It's just... Mr. Thompson has his own view on me. To Mr. Thompson, a person's a gear. It does its job quiet-like. If it's... Life's hard here. Mr. Thompson, I think you should talk to the town's vicar about... Thanks. I just... That's what... Okay, Vicard. Vicard Maxi. Käydäpä jututtaa sitä. Sorry, I'll just be a minute. You had a minute. Mä haluan käydä juttelemaan tolle tyypille ehdottomasti. Tää on joku uskonnollinen johtaja kaikesta päätellä, kun katsoo tätä rakennusta. Mistä mä päästään sisälle? Täällä on pakko olla ovi. I've always felt weird in here. It's too clean. And Miss Holcomb as well. How? Just tagging along. I so rarely get new people to talk to. But what? You wanted to speak to me, Miss Holcomb? I can't imagine what... That seemed... The way we do it's by cutting off power to the others. The ones who left. Adelaide Mc... I can see why Miss Holcomb has a soft heart. They rejected the order of society and live beyond the walls. Does that strike you? Assuming your goal is to save as many as possible, then you should bring everyone together. Send the power to Edgewater and convince the deserted. Not if things are left to stand as they are. If... One of the reasons I transferred here was to fulfill my duty in hunting down Band or... I happen... My retreat... It's a handwritten... Thank you. Okay, meillä on vaikka minkälaisia sivukuosteja. Mä oon muistikuva, että tää on aika paljon tänne valintoja tää peli, mutta joo, meillä on tietty kohde. Mä kuulin. Onko meillä mitään kauppoja täällä? Katsotaanpas. Salttuna. Kaikki on kiinni tiettyyn kelloaikaan näköjään, mutta joo. Mutta meillä on tähtäin pyssyssä. Jee, tai mä voin snaipata nyt pistolilla, kun ei missään muussa ole sniperi. Mutta se on tällaista. Mutta, jei, tää on tämmönen... 10 minuuttia pidetään kasassa ja meillä on vielä ammuttu kertaakaan. Okei. Botanical Labbi. Okei. Täällä on tie. Seurataanpa tietä, mihin tää vie meidät. Mulla on aina aamusta vähän vaikeuksessa niin silmät asettumaan niin kutsutusti.
niin kutsutusti, niin mulla on pikkusen vaikeuksena aamuisin nähdä mitään. Oh my god. Mä sain kun spesiaali. Okei. Okay. Armor parts. Ok, kyllä. Kiitos. Take all. Se on kiva, kun sulle pieni kahden jo paljon, kun sä pystyt kantamaan. Olisiko meillä jotakin täällä? Charakteri. Meillä on 1610, joten ei hätää. Okei, okay, meillä on companion commandei tuolla. Ei ollut räjähtävä. Hyi, saakuttu, mikä sä oot? Searching for repair. I could probably fix that. Take your time. Okei. Okay. There we go. Jeremy's good as new. Navigation systems. Spacer's choice. Be more careful out there. Okei. Okay. Me korjattiin joku robotti tällä ohi menee. Miks tää kuulostaa niinkin täällä olisi jotain? Hei, laatikko. Me saatiin tehdä ammuksia. Meillä on tää slipas hyvä. Mä onhan kokonaan tätä peli vaatii tutkimista. Hevi ammunen, hyvä. Saatiin enemmän ammuksia laitettu. Okei. Food. Mä voin nukkua. Mä oon kokonaan kaikki. Mulla on niinku mekaniikat tästä pelistä täysin hukassa. Että äläkä ihmetelkö. Sitä ei vaikuta niin hylätöltä kuin luulis. Okei. Okay. Ainakaan mä en ponga enempää. Noni. Jatketapas meidän kohteeseen. Mä laittoin semmoset niinku asetuksen, mikä niinku jos saa jonkun myrkytyksen tai jonkun, niin että vaihtuisi tää ruudun väri. Mä laittoin sen pois ihan vaan sen takia, kun jollakin voi tulla sitten epileptisiä oireita ja se voi jopa mulla aktivoi migreenin, niin. Boom. Sentry Sable. Crippled Mining Gary. Okei. Okay. Varaudel Vandali. Vitsi, sillä olisi ollut jotain kivoja. Okei. Okay. Meillä olisi ollut räjähtäviä tynnureita, mä en käyttänyt niitä. Mutta inventori. Katsotaan, saataisiko meidän armoreita vähän paremmalle päälle. Armori 9, kyllä, kiitos. Sat 4, sat 3, kyllä, kiitos. Ai, meillä muuttui ihan ulkonäköäkin. Mä unohdin kokonaan sen. 110 dps. Joo, saadaan mahdollisuus päivittää näitä meidän aseita. Okei. Okay. Oho, lakipiikki. No niin, näytöohjankin on tasoittunut. Oh my god. Sure thing. All right. Oh my god. Tää ei vaikuta hyvältä. Missä näitä parvatio? Okei, okay. Mitä hänelle tapahtuu? Light machine. Se itekse hiilantuu. Me saatiin skillsejä. Range, defense, blokki, persuotti. Oho! Nää antaa vielä enemmän sneakki killsejä. Mutta. Lockpicking 4-5, herran aika. Mä haluun dialogia lisää.
jonkun verran parinkymppiin. Handgunnit pitemmälle. Mitä nämä antaa? Combat heavy weapon critical damage. Okei. Defense. Ok. Apply. Accepti. Continue. Perksejä. Missäs me saadaan seuraava perksleveli? Okei, me tarvitaan tänne 5. Se on varmaan jonkun tasaleveleiden välein toi. Light assault rifle, like machine gun. 320. Oh, not my type weapon, kiitos. Mutta me voidaan antaa se parvatille. Noin. Se tuntuu olemaan badassi. Okei, mä haluan tutkia tämän paikan, uskokaa tai älkää. Mä tiedän. Ärsyttää joutua. Mä tapaan sen nopeammin kuin ennen, mikä peli ehti reagoida. Okei, mä tulin, mutta mihin sä jäit? Okei. Jei! Jos vaikka pekki häkki mun realkoinnissa legal activation. Clever. Okei, me saatiin jotain kivaa. Päkki. Me halutaan... Saatiin armor. 16, 4. Retroid heavy power, heavy weapon skills ja steel skill tulee miinuksia, mutta kaiken kaikkiaan se on parempi vaihtoehto meille. Koska me mennään aika heavy. Oho, jotain lagipiikkejä pelissä. Ehkä asetukset pikkusen. Okei. Jokainen lokkeri on erikseen. Onko meillä muuta täällä? Mennäänpä yläkerta tutkii. Tiedät, me luutattiin. Mitä me saatiin? Me saatiin lisää parempi armori ehkä. Ehdottomasti parempi. Kiitos. Meistä tulee kunnon badass. Jotain. Adrenaliino. Meillä on kaikenlaista kivaa täällä kyllä löytyy tässä pelissä. Energisellei. Tässä muistaakseni on jotain energia-aseita tässä pelissä. Niin... heavy raskaman tyyli ammuksia. Kiitos. Häkkinen on big lock. Me voidaan avata tämä. No lockpikit näyttää olevan semmonen, mitä meidän pitää hommata, jos me halutaan light ammoa. Mä en muista, mulla taisi olla, kun eka kerran tän pelasin, niin hirveästi ongelmia kaikkien näin skillsien kanssa. Mä luulin, että tää on yksinkertainen. Kiitos. Assault rifle, kabinetti. Okei. Ton mä haluun ehdottomasti. Oi vitsi, se on hyvän näköinenkin jopa. Okei, jatketaanpa matkaa. Mikä tämä? Tää on oikeastaan hyvän näköinen peli. Evicte. Kaikki potkittu pihalle. Holy shit, täällä on bileet. Joku kaulakoru. Residentti. Miksi mulla on tunne, että tuo kaulakoru on joku sivujuoni? Mulla on aina sellainen epäilys, uskoitko tai älkää. Ainakin me koitetaan päästä tuonne meidän pisteeseen ja meillä on niinkö... video lähenee täyttää. Sitten mä haluan ruveta editoimaan nämä pari jaksoa tästä teille, että mä saan ne tonne... samaan aikaan mä saan nyt teille... Mulla on muutamaksi päiväksi ties Skylansin, mä sanoin, että samaan aikaan niin saattaa semmosen vähän smoothimman sisääntulon tähän sarjaan. Mitään, mä nauhoittelen vaan yhtä peliä kerralla. Okei.
laudari. Tää ei vaikuta kovin hyvältä. Okei. Tyyppejä kuolleena ovella. Mulla on pahat aavistukset silloin tästä. Mulla on tunne, että me voidaan näitä ruoka-aineitakin aina myyä, ellei sitten näistä voi... Mä en muista siis ihan oikeesti mitään. Tästä pelistä mä myönnän sen. Toi liha ei oikein näytä enää. Okei. Syömäkuntoiselta. Jotenkin mulla on tunne, että täällä olisi vähän liikaa avaruusliha. Sillain, että meillä voi olla vähän hauskuutta tämän pelin kanssa omalla tapaansa, koska Mikko haluttaa kaikki, eli neli. Mikko on neli. Hetkinen, mä muistelin, että me voidaan säätää Parvatin hyökkäystaktikoita. Okei, sulla on machine overallsi 3, 7. Mä halutaan sulle ainakin tämä. Perksejä. Distance, medium, weapon, mixed, range. Mä haluun sut lähemmäksi. Distance. Okei. Okay. 4, 4, 7 on sulla tuo. Me voidaan... Mä unohdin, mulla meni hetki aikaa muistaa tuo. Miten, että noillekin voi laittaa nuo... Mä haluan sen melee-tyyppinä ennemmin. Koska muistaakseni Parvati oli erinomainen meleettäjä. Jos oikein muistan, mutta no, se on sitten eri asia, mitä mä muistan. Mä haluan myös nähdä melee-taktiikkoja käynnissä. Parvati, herranjestas. Harvemmin näen mun GPUn täysillä pyörivän, vaikka tää mun 5700 ei ole niitä tehokkaimpia. Näitä ohjelmia, mutta riittää ihan hyvin Full HD-pelailuun. I'm looking Adeleen, it's on... A Geo, if you're gonna start... Okay. Over in the hothouse. Enough with the question. Explains... It's not like you can't imagine... Could do without Sees the gap... home. Okay. Okay, meidän pitää lähteä tutkimaan... Joe oli joku ihan kohtuullinen hyvä sivujuone ja se auttoi pääjuonessa muistaakseni, joten... emme halua ryöstöretkiä. Täällä on ryöstömaa. If you're hungry, there's meat turning on the spit outside. If you're bearing illness, find a place to lay your head down and I'll fetch you a poultice. Whatever you're... You must be Adeleen. I have been called that, among other things. Green Thumb, Grandmother, the strange old lady who keeps flowers. But yes, Adeleen will do just fine. Excuse me, Miss McDevitt? Why, thank you. You're Robert's girl. Are you staying long? You should try some of my tobaccorn tea. I brew it in an old spittoon, but it's been cleaned. Reed Thompson. Let's hear it. Make amends. Like everything else that comes out of Edgewater, that peace offering is kept. He would do. Cannery's got. If you're going down to the plant, you should divert power away from Edgewater. And toward our end of the grid. Think about it. You'd be liberating an entire town from a lifetime of service to that. I trust you will listen to your con. Mulla on tunne, että mä haluan valita tämän akan valinnan.
Okei, meillä on parisata metriä tonne. Meillä on hieman aika. Tehdäänpä pieni tutkimusmatka tänne kaupunkiin. Mitä meillä olisi täällä tarjolla? Open. Okei. Okei, kaikki on ryöstöä. Okei, mä en halua pikata noita ovia. Keep your wits about you, friend. Keep your wits about you, friend. Osaatteko te sanoa mitään muuta? Okei. You hungry? Something I can help? Your number's gone missing. You mean Zoe? Yeah, we were pretty close. Zoe and I were gonna watch the serials, as is our custom. She never turned up. You sound like some type of cor- Hey. Okay. Fresh. Merchant skilli. Sell. Mä haluan myydä vähän niinkö tyyliin. No. Oh my god, mä tiedän, että hibernation suhteessa... Okei. Okei, mä haluun... Nää on se, että mulla on niinku merkattuna noista näkee. Okei, mä haluun myydä sut. Aksepti. Mä en näe näillä ruohuilla mitään hyötyä näinkö näin. Pistikkejä. Nikopädit. Onko? Me tarvitaan rahaa. Me tarvitaan ammuksia. Itse asiassa jos tarkkoja ollaan. Okei. Okay. Meillä on jonkun verran teikäläisiä. 31. Sitten meillä on tällaisia, mitä me tarvitaan updateen. Mä tiedän, että täällä myy niitä. Mä haluan myydä nämä pois. Nää on junkki, niin kutsutusti. Bui, mä haluan ostaa ammuksia. Mikä teidän... Heavy ammo, kiitos. Hivers. Oh, 3550. On muuten kallis ammus. Mutta joo. Okei, me ollaan taas täällä. Me tarvittiin näitä heviammuksia kumminkin tähän asiaiseen, mutta hei, lähetäpä juoksemaan tonne päin. Tai eipäs lähetäkään vielä, meillä on niin lähellä tää jakso loppu, että me lopetellaan tämä video tähän. Tota no niin, ja mä haluan tehdä sen sivukuesti seuraavassa jaksossa. Sidequesti. Hygin Redspill, sit Joom, Plunssi. Noin. Käydään vielä tässä jaksossa tutkii tää. Oho! Tämän koti. Chickenen. Voidaanko me... Ei. Voidaan puhua kanalle. Eli täällä on ihan maatalouseläimiäkin näköjään. Mä unohin kokonaan. Joo, homie. No, Edward on minun käynyt jumpsuit clothes. Okei. Clues. Don't take a taste in John Hans Blisting. I've been to fucking. Okei, siis. Meppä parvati. Ei. I'm going. Sori, Parvati. Mä haluun sut ulos. Kiitos. Mä en halua kenenkään nähdä tämä pöllin ton. Okei, me levettiin tuota noin Clued. Mutta ensi kerralla me katsotaan sivukuesti. Okay, moving out. Heading out. Coming back. Okei. Okay. No, me saatiin se. Mutta hei, seuraavaksi me lähdetään tutkimaan, mitä Joeyn ongelma on. Me halutaan pelastaa Joey ehdottomasti.
jotenkin vaikuttaa semmoiselta tyypiltä, että meidän on pakko pelastaa. Mä taisin itse asiassa mun ikalla pelikerralla jättää pelastamatta. Niinpä me nähdään seuraavan osan parissa. Otetaan tämmöltä tallennus, save game. Mä tallennan joka jakson jälkeen. Ja kuitataan tämä. Mutta me nähdään, mä toivon teiltä tykkäyksiä, tilauksia ja jakoja ja kommentteja ehdottomasti sinne. Jos olette uskanavalla, niin pistähän tilate. Se on nyt 4. Moikka, moi ja mitä parhainta uutta vuotta.